Bö. Nyt ollaan menossa tässä kohti Lappia Leville pikku ruskaretkelle bussilla ja ajattelin, että tässä on nyt aika hyvä tilaisuus kertoa myöskin puolen vuoden ja mitähän tässä on tullut ajettua, 27 000 kilometriä tällä bussilla tässä puolessa vuodessa, niin vähän kerrata, että mitä tässä on tapahtunut ja millaisia kokemuksia on. Ja ei kaikki ole ihan hyviäkään kokemuksia, tässä on nyt pari sellaista pikkujuttua ilmaantunut, tai yksi semmonen ehkä vähän hankalampi juttu. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Parempaa sähköä? Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY, uusiutuva lataus. Mutta niin kuin yleensä näissä mun työajoissa, niin aloitetaan ulkonäöstä ja täytyy sanoa, että tämähän on nyt mun toinen ID-bus, Cargo. Se eka oli valkoinen ja nyt tää on sitten tää musta, joka on vähän räpätty eri väriseksi. Niin täytyy sanoa, että ulkonäkö olen kyllä edelleen erittäin tyytyväinen. Tää on kyllä jotenkin aika mun mielestä ajaton tää muotoilu. Tietysti nyt on vasta ollut pari vuotta, että pitäisi nähdä vasta 50 vuoden päästä, että kuinka ajaton se on ollut. Mutta tosi symppis auto ja mulle tää on niinku tää pakettiauto kolmipaikkaisena, niin tää on aika täydellinen. Tää on niinku tavallaan mulle monta autoa yhdessä. Tässä on mun se arkiliikkumisväline, koska mä yleensä ajelen yksin, ehkä enintään 2 henkeä tai joskus 3, tosi harvoin 3 kyydissä. Tää riittää ihan mainiosti mulle nämä 3 paikkaa. Eli tää on se arkinen liikkumisväline. Ja koska tää on hyvin kompakti pakettiauto, niin tällä pääsee ihan sinne, mihin henkilöautollakin. Tällä pystyy ajaa kaikkiin parkkihalleihin Helsingissä. Vaikka on vähän vanhempi ja ahtaampikin halli, niin silti mahtuu ihan hyvin tällä sinne. Eli tää footprintti on tosi pieni ollakseen pakettiauto. No mullehan se tavarankuljetus nyt niin kuin pakettiauton mielessä ei ole se pääasia, vaan mä oon nyt tehnyt tästä tällaisen retkeilyauton, mutta välillä kyllä tulee kuljetettua sitten tavaraa enemmän tai vähemmän, että siinä mielessä tää on kyllä monikäyttöinen. Mulla on nyt taas noin samat retkeilyvarusteet tuolla, eli mulla on tollainen sänky, jonka mä kyllä pystyn levittämään koko tavaratilan levyiseksi, eli 120 senttiseksi, mutta yleensä se on toi 80x200, jonka alla sitten on mikroaaltouunia ja jääkaappia ja säilytystilaa, sellainen liukutaso sieltä mun noille kameravehkeille. Ja sitten sellaisia pieniä säilytyslokeroita tuossa seinissä. Ja sitten kun ne täyttää sopivasti vaatteilla, niin se toimii myös lämpöeristeenä sitten niissä seinissä. Se on kyllä toiminut tosi hyvin mulle, että mä saan sen sänkylaverin siitä niin kuin ihan 2 sekunnissa pois. Se ei ole muuta kuin nostaa sen pois sellaisesta kiskosta ja kääntää jalat pois. Mutta aika harvoin olisinko 2 kertaa joutunut irrottaa sitä tässä puolen vuoden aikana. Yleensä se on tuossa paikoillaan. Ja tuossa apukuskin penkkien alla, niin siellähän on ihan hyvin säilytystilaakin. Mä oon siellä nyt pitänyt kenkiä, että jos on tarve olla vähän enemmän kenkiä mukana, niin ne on sitten tuolla penkin alla. Ja sitten löytyy myöskin toi 300 wattin pistorasia tuosta apukuskin penkin rungosta. Olisi muuten ihan mielenkiintoista nähdä, mihin se mun ID-bussi, mitä sille kuuluu nykyään ja millä hintaa se sitten meni. Mutta itse asiassa, jos oot hankkimassa käytettyä sähköautoa, niin kannattaa käydä katsoa Car Verticalista ekana, että mikä sen auton historia on. Katsotaan nyt tästä yksi esimerkki. Tässä on tällainen Fiat 500e, eli sähköauto on kyseessä. Täältä heti näkyy, että täällä on vähän keltaista, eli tässä on ollut vähän vahinkoja, eli se on kolaroitu joskus. Muuten näyttäisi, että on vihreätä, ei ole varastettu eikä ole käytetty taksina, mutta tässä on kuitenkin vähän ongelmia. Matkamittari on ihan ok, ei ole mitään mulkkauksia niissä, mutta sillä on ollut aikamoinen kolari sitten jossain kohti ja se on sitten saanut vähän damakea pahemman kerran. Niin tällä sä pystyt tarkistamaan, että jos sä oot ostamassa jotain käytettyä autoa, että millainen se historia on. Näitä tulee ulkomaalta aika paljon sähköautoa, niin sitä ei tiedä aina mitä sille on sitten tapahtunut siinä matkan varrella. Se on voinut tulla useinkin maan kautta Suomeen ja ehkä jotain hämärää voi olla, niin tällä sä voit säästää tuhansia euroja. Pikkusijoituksella niin voit saada mielenrauhan, ettei tule sit mitään pääsiäismuunia hankittua. Ja Car Verticalilla on myöskin tarjouksia. Saat useamman raportin sitten vielä halvemmalla. Ja kun käytät BÖ, eli BOO, koodia,
niin saat 20% alennusta, niin kannattaa varmistaa se oman mahdollisen uuden auton historia. Ja jos on useampia vaihtoehtoja, niin tietysti sitten valitaan se, missä on vähiten punaista tai ei ollenkaan. Käy kattoo linkki kuvauksesta, jos haluat saada tuon 20% alennusta koodilla BOO. Mutta vielä nyt palataan siihen ulkonäköjuttuun, niin mähän on tietysti nyt, tai ei tiedä mitäkin tietysti, mähän on siis muokannut nyt ja tuunannut tätä autoa enemmän kuin varmaan mitään mun uutta autoa koskaan. Siis eihän mä ole mitään muuta autoa uutena tuunannut, niin tänhän mä vein suoraan kaupasta sinne ikkunafirmaan, missä Tommi puukotti heti kylkeen 2 iso reikää ja niihin liimattiin sitten noin sivuikkunat tuohon tavaratilaan, missä on tällainen avattava luukku, avattava tuuletusikkuna hyttysverkolla, niin ne on ollut kyllä tosi hyvät tuossa retkeilykäytössä. Että saa ilman vaihtumaan ja kesällä ei siis tarvii minkäänlaista lämmitystä, että on aika sopiva lämpötila. Tietysti joskus jopa vähän voi olla lämmin, mutta ne on ollut kyllä tosi hyvät. No sitten se toinen juttu, mikä tuli aika pian, niin oli toi teippaus, eli tollainen matta metalliharmaa teippi, ja olen kyllä erittäin tyytyväinen valintaani. Sitä mietittiin aika pitkään ja hartaasti, että mikä se väri voisi olla, ja tohon sitten päädyin ja olen kyllä tykännyt tosi paljon. Että se on kyllä hyvä väri, koska siinä ei kuitenkaan kura näy ihan hirveän paljon. Se on helppo pitää puhtaana ja se on jotenkin semmoinen se pinta, että aika moni haluaa kokeilla sitä. Että se niinku houkuttelee kokeilemaan, että miltä se tuntuu. Se on vähän sellainen pehmeä, ei ehkä pehmeän näköinen, mutta se matta jotenkin houkuttelee siihen koskettamiseen. On tullut paljon kehuja muiltakin, että sopii hyvin. Ja mun mielestä tässä on hyvä kontrasti, koska ID-bussithan on niinku sellaisia yltiöpositiivisia, varsinkin sillä tehtaan 2-värisellä värityksellä, niin se on jotenkin niin symppis, niin nyt mä oon sitten vetänyt vähän sitä sympaattisuutta pois tällaiseen ehkä vähän jopa armeijahenkiseen stealth-väritykseen. Eli kaikki on tummaa tai harmaata tai mattamustaa. Vanteethan mulla on tuollaiset ihan peruspeltivanteet, jotka on vedetty pulverimaalilla mattamustaksi. Ja sitten vähän tuollaiset rouheimmat mutarenkaat ihan vaan oikeastaan sen takia, että tykkään ulkonäöstä. Ja toinen asia, koska olen niin hemmetin laiska, että ei jaksa vaihtaa renkaita, niin ajattelin kokeilla näilläkin ja taas talven ympäri. Ehkä voi tulla kitkarenkaat, katsotaan vielä sitten, jos saataisiin semmoinen testi vähän, että miten tällaiset Keski-Euroopan mutakitkarenkaat versus oikein kunnon Nordic-kitkat, niin mitä eroa niistä löytyy. No sitten aika nopeasti tai hetihän mä laitoin sitten ton kattotelineenkin tonne, jonka tein jo siihen edelliseen ID-bussiin. Ja siellä kattotelineen päällä on sitten tuollainen 400 watin aurinkopaneeli, joka sitten lataa mun isoa virta-asemaa, joka on tuolla sängyn alla, sellainen 3 kilowattitunnin virta-asema Segway QB2000. Se on ollut kyllä tosi hyvä. Et kesällä sitten ei tarvi ladata ulkopuolisista lähteistä ollenkaan, että se latautuu tuolla aurinkopaneeliin. Nyt tässä syyskuun aikana on joutunut alkaa latailemaan. Siellä ei siis oikeastaan paljon muuta kulutusta ole kuin tuo jääkaappi. Et nyt tuo paneelin tuotto on sitten aika heikko. Katsotaan mitä se just tällä hetkellä on. Nyt on aika pilvinen sää. 10 wattia sieltä tulee, että ei kovin paljon. Se voi nousta ainakin tonne 60 ja 100 wattia tuossa keskipäivän kohdalla, mutta sitten se on aika lyhyt aika kuitenkin, kun sitä tehoa tulee näin syksyllä. Mutta sitten taas kesällä niin jopa 300-400, ei nyt ihan 400 wattia koskaan, koska se ei ole ihan kohti suoraan aurinkoa, mutta 300 wattin lukemiakin hetkittäin näkyy. Tietysti kun auto liikkuu, niin aina siinä on vähän jotain varjoja, mutta jos saa parkkeerattua hyvin, niin sitten kyllä tulee hyvin juissia sinne akkuun. Et se on yksi ehkä niin kuin näitä miinuspuolia tässä autossa, että tässä ei ole kunnollista V2L. Tuossa on siis se 300 wattin pistorasia, mutta sekin toimii vain 30 minuuttia kerrallaan, kun se laittaa päälle. Ja sitten täällä soi kauheat pillit koko ajan, että sulla on virrat päällä. Ja nyt sitten viimeisin tuunaus tähän ulkonäköön on sitten noi tollaset, mä en tiedä onko niillä suomenkielistä nimeä, mutta englanninkielinen nimitys on molle-paneelit. Eli tohon takasivuikkunan
päälle, eli mullahan ei ole siinä ikkunoita vaan peltiä, niin siihen on nyt sitten tommoset reikäpellit, se on siis alumiinia, olisiko 3-4 millistä, 3 millistä taisi olla alumiinia, ne on siinä kattotelineessä kiinni sieltä yläpäästä ja sitten siinä on sellaiset aika vahvat magneetit, jotka pitää sen sitten tuossa pellissä kiinni. Sellaiset kumipäällysteiset magneetit, niin se pysyy siinä tosi hyvin kiinni eikä kolise eikä tärise. Ne on taas tätä turhamaisuutta ja ulkonäköjuttuja, että saadaan vähän tällainen rouheempi luukki tähän autoon. Mutta kyllä siinä sitten, jos on jotain, mulla oli esimerkiksi siellä Electric Weekendissä, niin oli se vesiastia kiinni tossa. Se oli ihan kätevä, että sai siinä pestyä kädet sitten. Tai kiinnitettyä vähän Fiskarsin kirvestä ja lumilapioon, niin siinä ne on ihan hyvät. Mutta kyllä ne varmasti lisää kulutusta, että veikkaisin, että kaikista näistä mun lisäkilkkeistä niin tulee 1-2 kilowattituntia satasella lisää kulutusta. Jos olisi erilaiset vanteet, renkaat, ei olisi kattotelineitä eikä noita paneeleita, niin kyllä saisi vähän pienemmän kulutuksen, mutta turhamaisuudesta joutuu maksamaan. Mutta on siis tosi tyytyväinen auton ulkonäköön. Jotain suunnitelmia on vielä lisävalojen suhteen, koska vähän kaipaisi lisää valoa sitten, nyt varsinkin tälleen, tämä olisi se aika, kun sitä tarvitsisi olla sitä valoa lisää, niin ehkä siihen on vähän suunnitteilla jotain pientä. Ja tietysti toi retkeilyosaston tuunaaminen, niin se ei lopu koskaan, että aina tulee jotain uusia ideoita, että mitä sinne voisi laittaa. Ja ehkä niin kuin näin jälkikäteen ajateltuna, niin sellaisia pieniä lokeroita pitäisi olla enemmän. Siellä on nyt sellaisia isoja ne mun säilytyslokerot, niin ne ei ole ehkä kaikista käytännöllisimpiä. Ja sitten tuohon sivuoven lähelle pitäisi saada just niitä lokeroita ja joku sellainen pöytä, jonka saa siihen nopeasti. Kun siinä pikkusen kokkailee jotain, niin jos johonkin saisi laskettua niitä tavaroita, ettei tarvitse laittaa aina sängylle tai lattialle. Että olisi joku taittuva pöytä siinä. Että ei tää lopu tää homma. Ja tosiaan tavaratilan, siis ton retkeilyosaston makuutilan seinät ja katto on nyt eristetty. Että sinne on lisätty sellaista, mitähän se nyt oli, Motonetin vähän sellaista bitumimaista painavaa, liimattavaa vaimennusmattoa sinne peltiin kiinni. Sitä on kaikissa noissa isoissa pelleissä. Ja sitten sen lisäksi on sitä Evona-villaa tungettu aika lailla kaikki kolot täyteen. Ja täytyy sanoa, että auto paitsi myös tietysti tähän eristykseen, niin myös tuohon äänieristykseen. Tuolla on aika hiljasta nukkua ja myöskin sieltä ei tule oikeastaan mitään melua tuolta takatilasta ennen. Se ennen jäi vähän sillä soimaan. Nyt kun tuota väliseinä varsinkin on tuosta poistettu, niin sieltä ei kyllä tule mitään lisääniä. Että ehkä pitäisi nämä etuovetkin vielä äänieristää, niin saisi vielä tänne ohjaamoonkin mukavuutta lisää, koska nuo renkaat kuitenkin lisää vähän nyt rengasmelua ihan selvästi. Se on sen verran karkea toi kuvio. No sitten sisätiloja tässä nyt on käytykin, mutta ehkä vielä tästä ohjaamosta, niin nythän tässä uudemmassa, tämä on siis 4-vetoversio 4Motion, niin tässä on nyt tämä uudempi käyttöliittymä, eli isompi näyttö. Ja täältä löytyy nyt aika hyvät latauksen optimoinnit, eli suomeksi akun esilämmitys, ja toi on kyllä ollut ihan tosi hyvä. Nytkin se näyttää, että mulla on 39% akkua jäljellä, ja tämänhetkinen latausteho olisi 85 kilowattia, mutta jos mä laitan nyt lämmityksen päälle, niin 32 minuutin päästä, niin meillä olisi 123 kilowattia pikalatausteho, ja kun mä saan sen tonne 10% nurkille, niin silloin päästään jopa 190 kilowattia. Se on tietysti aika piikkimäinen, mutta kyllä se vielä siellä 890kin niin ihan hyvin tuuppaa menemään. Että mulle ihan riittävän nopea lataus, että ei yli puolen tunnin latauksia tarvitse koskaan. Että just se sellainen sopiva ruokatauko siinä sitten tulee. Täällähän on tosi paljon kaikkia säilytyslokeroita täällä Gargon ohjaamossa ja ne on kyllä tosi jees. En voisi niinku enempää toivoa. Ehkä tänne voisi vielä, jos tänne ylös saisi jonkun säilytysjutun. Ehkä pieni juttu niin tähän näytön ympärille, niin nyt mä oon siihen askarrellut tuollaisen puhelintelineen, mutta siinä voisi olla tuon näytön takana on ihan turhaa tilaa, niin siinä voisi olla jotain säilytystilaa vielä. Että mä oon miettinyt, että pitäisikö siihen vielä väännellä joku reikäpelti, niin saisi siihenkin jotain säilytystilaa tai vaikka mukitelineet. Voi olla, että se voi olla ihan hyvä, että siinä ei ole mukitelineet, ettei ne juomat sitten kaatuu tuonne näytön sisälle. No penkeistä, ei tää nyt mikään maailman paras penkki ole, mutta kyllä
kyllä Volkswagenilta löytyy parempiakin jakkaroita, mutta pakettiautopenkiksi tämä on mun mielestä ihan hyvä. Eniten mä kaipaan sitä käsinojaa ja sitten tänne oikealle puolelle. Ja mä itse asiassa tilasinkin yhden sellaisen ja luulin, että tähän saa sen, mutta mä en ole kyllä ihan varma. Täällä tuntuu sellainen vähän niin kuin reikä, mutta sitten koitin tutkia, niin ei siellä ehkä sitten ole sitä kierrettä kuitenkaan, mihin sen saisi ruuvattu. Se olisi niin kuin semmoinen kiva juttu, minkä tähän vielä saisi. Ja se mahtava parannus siihen edelliseen Gargo oli se, että nyt tässä on myös apukuskin penkeillä on lämmitys. Ja myöskin se lämmityksen ohjaus tapahtuu tuosta näytöltä suoraan tästä päänäytöltä, kun ennen piti mennä aina seuraavaan näyttöön ja sieltä vasta sai sen aktivoitu. Että toi on kyllä parantunut tosi paljon tämä käyttöliittymä. On tässä edelleen sellaisia tyhmiä juttuja, että pitää hyväksyä joka kerta kun tulee tänne autoon, painaa OK, että miksi tää olla näin vaikeeta ja mikähän se yksi juttu oli, mikä mun. Mä nyt yleensä käytän, mulla ei ole siis tässä, en ostanut karttaa eli navigointia, koska mulla on tää Android Auto toimii tosi hyvin. Sehän ei nyt tietenkään osaa sit lämmittää sinne kohteeseen, jos mä menen lataamaan, mutta ei sillä väliä, koska mä osaan kyllä laittaa sen manuaalilämmityksenkin päälle tai optimoinnin tosta, niin mä en kovin usein kuitenkaan sitä tarvi. Niin pärjään kyllä hyvin tällä. No ehkä tosta siis tykkään kyllä näistä ajonvakautuksista ja tästä, mikäs tää nyt on, Pilot Assistant, kohan tää nyt on nimeltään. Travel Assistanthan tää oli. Eli tavallaan niin kuin autopilotti, että se ohjaa kaistaviivojen mukaan, pitää auton keskellä. Toimii tosi pehmeästi, ei niin kuin ole sellainen kulmikas niin kuin Teslassa. Jos lähtee ohittaa, niin sen kun vaan lähtee ohittaa ja sitten kun palaa kaistalle, niin se automaattisesti taas jatkaa siitä sitten mihin jäätiin. Mutta se ihmeellisyys tässä on, että välillä kun toi on toi päällä, niin sitten se alkaa sanoa, että mutka edessä ja alkaa hidastaa todella voimakkaasti nopeutta. Ja voi olla silti lähes suora tie ja sitten se sanoo, että mutka edessä. Niin kuin tällaisia ihmeellisyyksiä tässä. Ja sitten yksi pikkujuttu. Mä oon yrittänyt saada tätä niskatukea tästä keskeltä pois. Se olisi ihan sen takia vaan, että jos mun tarvitsisi joskus päästä tuolta tavaratilasta tai makuutilasta tänne ohjaamoon niin, että mä en mene ulkokautta, niin se on nyt vähän hankala. Mä pääsen kyllä, jos mä vedän tämän penkin ihan eteen ja käännän selkänojan, niin sitten mä pääsen 16 krampin kerran tähän etupenkille, mutta se ei ole mitenkään hyvä juttu. Et siinä mielessä toi kaksipaikkaisuus olisi hyvä, että tästä pääsisi kulkee sillä luonnollisesti ja pystyisi ehkä laittaa tuohon sellaisen kapteenijakkaran, eli kääntää ainakin tuon apukuskin penkin tonne taaksepäin, niin silloin saisi vähän niin kuin lisää tuollaista käyttötilaa. Mutta siis mä oon monesti sitten tässä etupenkillä tullut pitää puhelinpalaveri tai Teams-palaveri, että tää on tavallaan se toimistopuoli ja toi on sitten toi makuupuoli tuolla, että sikäli toimii tää näinkin. Joihinkin autoihin saa myös sellaista, että tää kaksoispenkki kääntyy tästä ympäri niin kuin kapteenijakkara, mutta ne mekanismit on aika monimutkaisia ja en tiedä löytyykö, ei taida tähän ID-bussiin kyllä löytyy sitä, kun toi penkki on pultattu tonne aika syvälle lattiaa kiinni, niin se ei ehkä ole niin yksinkertaista. Pitäisi sitä penkin runkoa sitten muokata aika rankasti. Ja tää on kyllä hyvä tää näkyvyys. Tää on sellainen kiva tilan tunne, kun toi tuulilasi on niin kaukana. Niin tää ei tunnu sellaiselta ahtaalta pakettiauto-ohjaamolta, vaan tässä on sellaista ilmavuutta ja tästä olen kovasti tykännyt. Onhan tää vähän muovinen monelta kohdin ja sellainen työkalumainen, mutta kuuluu asiaan. Et jos niinku haluaisi sellaisen ultimaattisen retkeilyauton tehdä, niin sit se kannattaisi tehdä kyllä siitä henkilöauton versiosta, koska sitäkin saa nyt niin, että se muutetaan pakettiautoksi. Eli sieltä poistetaan sopiva määrä penkkejä, jolloin se ei ole enää sitten henkilöauto, vaan pakettiauto. Niin siellä olisi kaikki verhoilujutut suurimmaksi osaksi valmiina, että siinä saisi vähän niin kuin valmiimman paketin. Ja olisi myös ne avattavat ikkunat jo tehtaalta lähtiessä. Yksi varuste, mitä on vähän harmitellut tässä syksyllä, kun en ottanut, niin on tuo lämmitettävä tuulilasi, että toi kestää aika kauan, että toi tuulilasi lämpenee sitten, kun on sopivat huurteet tai kosteudet, niin se kestää aika kauan. Ja pajamies valitteli pyyhkiöiden huonoa toimivuutta, niin nyt on kyllä ehkä vähän huomannut samaa juttua, että pitäisi nyt tietysti vaihtaa ehkä noin pyyhkiän sulat ensin ja katsoa, mutta välillä tuntuu, että pyyhkimisteho on kyllä aika heikko. Ja mitähän nyt taas hidastellaan? 100 rajoitusta ja sitten hidastettiin yhtäkkiä 90. Tämmöisiä ihmeellisyyksiä tässä välillä on.
No sitten tästä ajettavuudesta, niin mä oon kyllä tykännyt jo sen ensimmäisen bussin ajettavuudesta, että ohjaus on mun mielestä pakettiautoksi todella hyvä henkilöautoluokkaa. Ja nyt sitten kun tää on tää 4Motion 4-vetomalli, eli tää on 340 hevosvoimaa, samat tehot kuin siinä GTX ID-autoissa, niin on erittäin ripeä auto pakettiautoksi. Ehkä voisi sanoa, että tehoa on jopa vähän liikaa. Tavallaan siitä 6 sekunnin tai jopa alle 6 sekunnin kiihtyvyydestä, niin en mä pääse siitä nauttimaan koskaan, koska mulla on aina tää niin paljon kaikkea irtotavaraa, että en mä voi kiihdytellä, kun ne kamat lentelis täällä ihan holtittomasti. Pikkusen menee hukkaan nyt nämä tehot, mutta onhan niistä tietysti sit noissa ohitustilanteissa hyötyy siitä tehosta. Ja nythän on vasta tulossa tää 4-vedon kulta-aika, et en mä oikeastaan viime talvena päässyt tätä 4-vetoa testaamaan mitenkään, niin nyt sitten päästään ensi talvena kyllä kokeilemaan ja varmasti jotain, toivottavasti päästään jonnekin jääradallekin talvena. Sitten pitää vaan köyttää kamat kunnolla tai ottaa ne pois kyydistä, ettei lentele. Eikä täällä nyt tietenkään mitään kovin dynaamista ajamista muutenkaan ole kiva ajalla sitten, koska ne tavarat taas lentelee, mutta tää ihan kiva matka-auto on, että pitkä akseliväli, niin kyyti on suhteellisen tasasta ja kuitenkin yllättävän hiljainen nyt noiden äänieristysten ja lämpöeristysten jälkeen, niin kyllä tää ihan kiva on ajalla. Ja tietysti kun tää näkyvyys on parempi, niin maisematkin näyttää paljon paremmilta täältä, kun vähän korkeammalla istutaan. On täällä justi ihan kivan näköinen ruska nyt käynnissä. Et en tiedä mikä se siellä Lapissa sitten on se ruskatilanne. Ainakin täällä Keski-Suomessa näyttää olevan ihan kohdallaan. No yksi juttu sitten liittyen jarruihin, niin tuossa kesällä näin pajamies HP:tä, jolla on siis samanlainen 4-vetoinen ID-bussi, taisi viikkona aikaisemmin saada kuin minä. Ja hän on valitellut, että takajarrut niin kuin lukkiutuu aikaisemmin kuin etujarrut. Ja mulla ei siinä vaiheessa ollut mitään ongelmaa, mutta sitten kun myöhemmin tässä on nyt tullut se sama efekti, ja se mun mielestä liittyy vähän jotenkin säähän ja sitten, että miten paljon on niin kuin jarrutellut. Et tuntuu, että se, siinä vaiheessa kun se siirtyy tuosta moottorijarrutuksesta siihen kitkajarrutukseen, niin tuntuu todellakin, että niinku peräpää oikein niinku niijaa siinä pysähdysvaiheessa, kun se niin tehokkaasti jarruttaa niillä takajarruilla. Et joku juttu se on, joko se on tähän kuorman tunnistavaan anturiin liittyvä juttu, että se jarrupaine ei ole niinku, nyt mene ihan oikein, tai sitten toi rumpujarrujen kitkakerroin on niin erilainen välillä, että se vaihtelee tosi paljon verrattuna noihin levyjarruihin, että siitä tulee se ongelma. En tiedä, ehkä jollain on parempaa tietoa, mikä se todellinen syy on, mutta se on pikkusen ärsyttävää. Ja se on ärsyttävää, kun se ei ole niin kuin johdonmukaista. Että välillä se on niin kuin ihan normaali, ja sitten välillä se taas tulee esille, että mistä se sitten johtuu. Mutta tuolla ulkomaisilla keskustelupalstoilla on ollut vähän samanlaista oiretta, että tämä ei ole nyt vaan mun ja pajamiehen ongelma, vaan tämä on ilmeisesti muissakin busseissa samaa juttua. Et se on ehkä tällä hetkellä se suurin ärsyttävä juttu, ja sekä nyt ei ole kovin suuri. Et kyllä tässä aika voimakkaasti ollaan plussan puolella edelleen. No sitten tietysti nämä sähköauto-ominaisuudet varmaan kiinnostaa, eli tulikin mainittua se maksimi pikalatausteho on siellä jopa melkein 189 on ollut. Kotilataukset on se 11 kilowattia, jonka voi säätää sitten puoleen, eli sinne 5,5 kilowattia autosta. Ja täällä on myöskin tullut ihan hyviä sellaisia ajastustoimintoja. Löydätkö? Täällä on tällainen kuin latauspaikat. Ja se on siis GPS:llä, se katsoo sen latauspaikan. Ja sitten sinne voi laittaa vähän niin kuin 2 eri lataustasoa. Eli se, minkä se lataa heti, kun sä tulet siihen latauspaikalle. Esimerkiksi kun mä menen mökille, jos mä tuun illalla sinne, niin mä haluan, että mulla on aina vähintään sellainen 30% akku, että mä pääsen ainakin Heinolaan lataamaan. Eli mä voin laittaa sen ensisijaisen lataustason 30, ja sitten siellä on toissijainen, mä en muista mitkä ne nimitykset oli. No sanotaan nyt, että se oli vaikka se toissijainen, mä voin kuvata sen sitten kun mä pysähdyn jossain vaiheessa. Niin siihen voi laittaa sitten sen toisen lataustason, joka mulla kun on aurinkopaneelit, niin se on tosi hyvä, eli mä voin sitten laittaa, että seuraavana päivänä aloitetaan sitten lataus vaikka 9, kun aurinko yleensä varmasti noussut. Tällaisia pikkujuttuja on tullut lisää. Nämä on ihan hyviä. Tonne voi 5 tällaista latauspaikkaa laittaa. No kulutuspuoli sitten tietysti kiinnostaa ja
se on nyt ollut tämän 27 000 kilometrin matkalta 24. Eli mun mielestä ihan kohtuullinen, koska tää on aika iso auto. Et jos ottaa jonkun ison SUVin, niin niissäkin saattaa olla vähän isommat kulutukset. Ja kuitenkin mulla on nyt tässä ollut näitä mun tuunauksia, kattotelineitä ja lisäpaneeleita ja karkeita renkaita, jotka varmasti lisää tätä kulutusta. Et voisin kuvitella, että siinä 1-2 välillä olisi tuo keskikulutus mun ajoilla, jos tässä ei olisi näitä tuunauksia. Eli mulla se range tällä nyt on sellainen 300 kilometriä. Eli nyt mä oon just tänään ajanut 201 kilometriä ja mulla on 99 rangea jäljellä. Ja mulla on seuraavalla latauspaikkaa tuonne Neste Niemenharjulle 82 kilometriä. Eli mä pystyn aika maksimaalisesti sen tietysti vielä käyttämäänkin sen toimintasäteen, niin mulle riittää oikein mainiosti tää 300 kilometriä. Ja sitten esimerkiksi silloin siellä Norjan matkalla, kun keskinopeus pysytteli siellä 80 jopa alle, niin sittenhän se kulutus pienenee niin paljon, että range olikin jo 400 kilometriä. Ja noita kärryhommia on tullut kans, kärryä vedeltyy, on ollut välillä Avantia kyydissä ja välillä kuomukärryjä. Ei se kuitenkaan ihan mahdottomaksi nouse, varsinkaan sen kuomukärryn kanssa, koska se on suunnilleen saman korkuinen kuin tämä autokin, niin se ilmanvirtaus kulkee aika mukavasti siinä. Että kärryn kanssakin pääsen ton mökkimatkan ihan kevyesti, että 200 kilometriä silloinkin se tolppaväli. No sitten ne 2 asiaa, jotka tästä niin kuin meikäläisen käyttöä ajatellen on just ne oleelliset puutteet. Eli tässä ei ole kunnollista V2L, on vaan toi 300 wattin pistorasia tuossa apukuskin penkissä. Ja sekin toimii vaan silloin, kun auto on käynnissä tai silloin, kun laitetaan virrat päälle, niin 30 minuuttia. Ja sitten toinen on tämä lämmityslaitteen käyttö. Olisi kauhean kätevää, jos pystyisi laittamaan tällaisen camp-moodin päälle ja lämmittää tätä retkeilyosastoakin tällä auton lämpärillä. Ja nyt se toimii vaan puoli tuntia kerrallaan. Lämmittää tai jäähdyttää, sehän jäähdyttää myöskin. Eli sen takia mulla nyt on se 3 kilowattitunnin Segway virta-asema tuolla sängyn alla, koska ei ole sitä kunnollista V2L. Mutta siihen on nyt kolmannen osapuolen softa olemassa, tällainen appi, joka sitten tuolta appista voi siis käynnistää auton omasta appista tuon lämmityksen puoleksi tunniksi kerrallaan. Niin nyt on olemassa tällainen kolmannen osapuolen sovellus, joka käynnistelee sitten aina puolen tunnin välein sen auton lämmityslaitteen sieltä päälle, ja tällä kikkailulla sitten saadaan tavallaan se camp-moodi. Mutta tämä appin tekijä, joku ulkomainen tyyppi, niin itsekin totesi, että toivottavasti Volkswagenilta tulisi heidän oma systeemi tähän, koska se on vähän kuitenkin semmoista kikkailua, mutta on olemassa ratkaisu. Mä en ole vielä itse sitä kokeillut. Se tuli ehkä vasta noin kuukausi sitten saataville, niin ajattelin, että ihan hyvä, jos muut testaa sitä ensin ennen kuin mä otan sen käyttöön. Mutta se ei siis mitenkään puukota tätä auton omaa järjestelmää. Se vaan käyttää sitten sitä etäohjausta vähän niin kuin laajennetussa mielessä sitten aktivoi sen aina puolen tunnin välein. Syytä siihen, miksi Volkswagen ei ole itse tehnyt tätä camp-moodia tähän mihinkään ID-autoon, niin se on edelleen niin kuin epäselvä. Siihen voi olla joku tekninen syy tai sitten se voi olla ihan vaan kaupallinen syy, että halutaan säästellä se ominaisuus sitten, kun heiltä tulee ehkä joskus ID California-malli, tällainen retkeilyauto, ja he säästää sitä siihen. Tosiaan mitään, niin kun, jos kulupuolta katsotaan, niin pissapojan nestettä on ehkä muutaman kerran lisännyt. Pyyhkiöitäkään en ole vielä vaihtanut, pitäisi kyllä vaihtaa. Latausta on tietysti tullut tehtyä ja nyt on siis ajettu se 27 000 kilometriä ja 422 tuntia 39 minuuttia on istuskeltu tässä jakkarassa. Että aika paljonhan sitä aikaa kuluu tässä autossa. 66 kilometriä on ollut keskinopeus. Ja mulla on nyt tämä kuukausierä tässä autossa, taitaa olla 715 €, siis rahoituserä. Nyt mä en muista paljonko mä laitoin tähän käsirahaa, olisiko 10 000. Ja sitten tietysti mulla on se vaihtoauto ja nyt en muista myöskään mitä se jämäerä sitten tässä on, mutta latauksia nyt ei ihan hirveästi siis kuukaudessa mene, kun kotilatausta mulla on varmaan se 90% kaikesta, niin silloin sitä kaupallista latausta ei kauheasti tarvi.
Ja aina tietysti parempi, jos pystyy vielä kesällä latailemaan päiväsaikaa, niin saa sitä ilmasta aurinkoenergiaa sitten hyödynnettyä. Mutta ei ole mitään takuujuttuja ollut, ei ole takaisin kutsuja. En mä tiedä, pitäisikö tuosta jarruhommasta sit laittaa jotain, mutta se pitäisi vaan pystyä niin kuin sanomaan, missä tilanteessa se tulee. Et se on vähän semmoinen harmillinen vika tai epämääräisyys, että jos se joskus toimii tai joskus esiintyy se takapainoisuus ja välillä ei, niin se varmasti just silloin, kun se vie sinne huoltoon, niin silloin se ei sitten esiin. Hankala juttu. Mutta jos teillä on ollut samanlaisia kokemuksia, niin laittakaa tuohon alle, että mitä sille voisi tehdä tai mistä se voisi johtua. Ja mä oon nyt siis vaihtanut autoa tässä viime vuosina kerran vuodessa. Eli sen Tesla mulla oli, oliko se 2,5 vuotta, sitten sen jälkeen oli Polestar vuoden, sen jälkeen oli tää valkoinen takaveto ID.Bus vuoden. Niin nyt kyllä tää auto pysyy pidempään, että sanoisin, että kyllä on tarkoitus se 3 vuotta ainakin pitää. Et ei ole nyt mitään syytä näköpiirissä, miksi haluaisin vaihtaa tän. No ehkä voisi sanoa, että Kialta on tullut ihan mielenkiintoisia pakettiautoja, että jos niistä vielä löytyy tällainen, ainakin se konseptiautona se kämpperi, mä en muista mikä sen nimi, mutta oli aika kivan näköinen. Kyllä meikäläiselle maistus semmonen. Mutta toisaalta nyt on aika hyvin sinut tämän auton kanssa, että tietää tämän hyvät ja huonot puolet, ja huonoja puolia on kuitenkin aika vähän. Ei ole kyllä sillain niinku mitään tarvetta vaihtaa. Että tässä autossa on mulle niinku kulkuneuvo, tämä arkinen kulkuneuvo. Tämä on myös ihan hyvä matka-auto. Mä oon nyt täällä aika paljon matkailut, kävin silloin kesän Norjassa, nyt on menossa leville. Tämä on kiva matka-auto. Sitten tää on mun retkeilyauto, sitten tää on mun pakettiauto, sitten tää on mun harrasteauto, koska mä voin nyt tähän näitä lisäosia tähän rakennella. Mä sanoisin, että tämän voisi vaikka viedä jonnekin näyttelyykin omalla genrellään. Sitten tää on myös hyvä vetoauto. Tässä on se 1800 kiloa vetomassa, niin pystyy tuollaista vähän painavampaa jarrullista kärryykin vetelemään. Ja sitten ehkä tämmönen, ei nyt ehkä offroad-autoksi kyllä voi sanoa, mutta kyllä tämä neliveto sitten laajentaa käyttötapaa. Mutta sanotaan, että vähintään se 7 autoa tässä mulla on yhdessä autossa. Tämä on kyllä edelleen mun unelma-auto. Mä en nyt heti keksi, mikä voisi olla mulle vielä sopivampi auto. Joo, siis nyt vielä tarkennuksena, että sinne leville en ole menossa nyt nukkumaan tässä autossa, vaan mulla on siellä ihan kämppä vuokrattuna. Sen verran on nyt tarkoitus tuossa pyöräillä ja mulla on 2 sähköfillaria tuossa mukana, mitä on vähän tarkoitus testailla sitä toistakin. Niin ei se kampeitten kuivaaminen tälleen syksyllä viileillä keleillä, niin ei se vaan enää tämmöisessä autossa onnistu. Että pitäisi olla vähän isompi matkailuauto, mutta tää on tämmönen retkeilyauto ja satunnaiseen nukkumiseen kyllä toimii oikein hyvin. Että siinä mielessä oikein hyvä auto mulle. Mutta 27 000 kilometrin kokemuksella olen erittäin tyytyväinen tuotteeseen ja tykkään myös tämän auton tavallaan siitä olemuksesta ja persoonallisuudesta, jota mä nyt on saanut vähän muokattua vielä ehkä oman mielen mukaiseksi ja persoonallisemmaksi. Että tämä on kyllä mulle semmoinen lifestyle-auto. Tuossa yksi maahantuojan edustaja sanoikin mulle, että mä oon kyllä aika sellainen arkkityyppi tällaisesta lifestyle-autoilijasta. Mutta hei, käy kommentoimassa, mitä mieltä sä oot mun ID.Busista. Onko ID.Busit sun mielestä kivoja autoja? Voisiko tää olla sulle sopiva tällainen Cargo-versio vai tarvisiko olla vähän enemmän penkkejä? No henkilöautossa niitä sitten on jopa 7. Ja siedä siitäkään. Niin vielä tuohon retkeilykäyttöä ajatellen, niin siitä henkilöauton versiosta, jos sen tekisi, niin sit saisi vielä sen pidemmän mallinkin. Mutta mä kyllä tykkään tästä lyhyemmästä, koska mä en tarvi sitä 25 senttiä oikeastaan mihinkään. Tää riittää mulle oikein mainiosti. Ja se menee aina kankeammaksi se auto, mitä pidempi se on. Voi sanoa, että se mun takaveto oli todella notkea kääntymään, koska etupyörät kääntyy enemmän kuin tässä nelivedossa. Tää on vähän kankeampi, mutta sitten se nelivetoinen pitkä versio, niin se on sitten vielä kankeampi. Se on sitten aika hankala käännellä. Tää on nyt ehkä semmoinen kompromissi tässä ketteryydessä vielä. Ja ehkä myös niinku tuollaista huonomman tien kulkemista ajatellen, niin lyhyempi akseliväli on siinä mielessä parempi, että se ei ole ihan niin
pohjakosketuksia. Mutta onneksi näissä ID-bussin akuissa on semmonen hyvä pohjalevy siellä, vaihdettava suojalevy. Se ei ole heti siinä akkukotelossa se ensimmäinen naarmu, vaan siinä suojalevyssä. Mut hei, käy kommentoimassa, käy tykkää videosta ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin käypä tilaamassa, koska täältä tulee lisää sähköautovideoita ja mä näen, että siellä on noin 2/3 katsojista ei vieläkään ole tilaajia. Niin toivoisin, että kävisitte nyt painamassa sitä tilausnappulaa, niin se aina helpottaa tätä kanavan toimintaa. Palataan seuraavaan sähköautovideoon. Pöi pöi!